Kirjamäki tuli ainakin hetken aikaa hyvin, sitten lähtee kaipilla nousuun ja Koivutalo sinne samoille linjoille. Suoraan ykköset, kaipilla kakkosena. Marjamäki tuli kolmantena. Kukas huimistelee siellä sitten? Onko se Rajalan Mikko, mikä tulee hirveätä kyytiä tuolta ulkoa? Nousee kolmospaikalle. Nyt käydään Marjamäen kanssa taistelua siitä paikasta. Viiden sakkiin oli yritys. Nyt se tälleen evästää jokaisen. Koivusalo kukaskin kärjessä. Kaipilla tulee siinä kakkosena. Marjamäen Lassi kolmantena. Mikko Rajala neljäntenä ja viidenneksi on nousseena sitten Mitsu-kuljettaja Jarmo Meriläinen. Kärjessä 84. Sami Koivusalo 3. Kunnonen autopuski Ulvilassa. Motomarket, Kim Sorosakin yhtiö, Leppijoki Oy, rakennuspalvelu Aalto, Supa Rakennus, kun siinä lukee yhteistyökumppaneina. Viimeinen ratakierros ei taida tuohon jatkoon menijöihin tuoda hirveästi muutoksia. Kaikilla olla pikkuilla näyttö tulevan tuossa kaksi. Onkin ja lähtövoitto on Koivusalo kakkoseksi tulee. Mikko Kaipila kolmanneksi, Lassi Marjamäki neljäs.